teidän kanssa. Kiitos Herralle. Rukoillaanko vielä hetki? Isä, kiitetään siitä, että saadaan jatkaa tässä sun läsnäolossa. Isä, kiitetään siitä, millä tavalla sä oot jo kohdannut meitä tässä tänne illan aikana. Ja kiitetään siitä, että sä oot antanut meille oman pyhän henkesi olemaan tällä meidän keskellä. Eikä pelkästään meidän keskellä, vaan jokaisessa, jotka ollaan Jeesus sun omia, niin myöskin pyhä henki sä oot tehnyt meidän sisimpään asuntossa. Me kiitetään siitä, että sen työn tähden, minkä Jeesus on vienyt päätökseen, niin me voidaan vaan vapaasti tulla tähän sun läsnäoloon. Ja kiittää siitä, että pyhä henki sä oot tosiaankin tässä paikassa. Sä täytät meitä, sä ympäröit meitä ja sä vaikutat. Missä sä vaikutat, niin siellä voi tapahtua mitä tahansa. Herra, sun läsnäolos pyhän hengen kautta on täällä meidän keskellä. Kiitos Jeesus. Me halutaan vaan ottaa vastaan sun läsnäolossa. Kiitetään Isä sun sanasta. Kiitetään siitä, että pyhä henki on täällä meidän keskellä opettamassa meitä. Pyhä henki, puhu suoraan meidän sydämelle. Anna ilmestystä suoraan meille Isän sanasta. Ja kiitos Herra, että sä haluat vaikuttaa täällä meidän keskellä kaikilla tavoilla. Että jos on jotain sairautta, jos on jotain vaivaa, niin ihan millä hetkellä tahansa pyhä henki sun voimas voi vaikuttaa niin, että sairaus väistyy ja terveys tulee tilalle. Kiitos Herra, koska pyhä henki, sä teet kaikkea sitä, mitä Isä sanoo, että hän on. Ja me kiitetään siitä, että Herra, sä oot edelleenkin Herra meidän parantaja. Ja me otetaan vastaan myöskin sun parantava voima, sun vapauttava voima, mitä ikinä sä haluat vaikuttaa meidän keskellä, tee pyhä henki. Me halutaan ottaa se vastaan. Kiitos tästä läsnäolosta, jossa me saadaan olla sisällä. Kiitos Herra. Kiitos Herra siitä, että sun siunauksesi lepää meidän jokaisen yllä. Sä oot jo siunannut meitä. Kiitos siitä, että saatiin korottaa meidän äänemme sun puoleen, ylistää sinua, koska sä todellakin olet kaiken ylistyksen arvoinen. Ja sun lupaus on se, että sä perustat sun istuimes sinne ylistyksen keskelle. Kiitos Herra. Kiitos Herra siitä, että taivasten valtakunta on täällä meidän keskellä ja meissä jokaisessa. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Jeesuksen nimessä. Amen. Herra on niin hyvä. Ja hänen armonsa on iankaikkinen. Olipas kiva kuulla, Arto, mitä sanoit tuossa, että täälläkin Herran henki vaikuttaa niin, että yhteys vahvistuu. Ja se on edelleenkin meidän rukous. Ja seurakunta on yksi. Monta eri paikallista yksikköä, paljon eri nimiä, mutta yksi Kristuksen ruumis tässäkin kaupungissa. Kiitos Herralle siitä, mitä hän tekee. Ja pidetään edelleenkin sitä rukousta yllä, että se ykseys saa vaan vahvistua. Ja että kaikenlaiset erimielisyydet ja riidat saa vaan väistyä seurakuntien ja seurakuntalaisten väliltä. Ja Jumalan rakkaus saa vaan sitoa meitä enemmän ja enemmän yhteen. Koska meidät on kaikki siihen samaan viinipuuhun ja öljypuuhun oksastettu. Kumpaa vertausta sitten haluakaan käyttää. Mutta siinä me kaikki ollaan yhdessä. Toinen toistemme jäseniä. Kiitos Herralle. Mutta mennään tänään nyt sitten katsomaan muutamia Raamatun kohtia. Vähän sillä ajatuksella, että meillä on Abba, Isä. Ja mitä hän on tehnyt, että me ollaan siihen paikkaan päästy ja mitä se sitten tarkoittaa. Mennään ensin tuonne hebrealaiskirjeeseen. Hebrealaiskirjeeseen toiseen lukuun ja sieltä jakeeseen 14 ja 15.
Kiva muuten olla taas täällä. Se oli siellä huhtikuun lopussa, kun mä olin viimeksi. Että aika rientää. Hebrealaiskirja 2, 14 ja 15. Koska siis lapsilla on liha ja veri, myös hän, siis Jeesus, tuli niistä samalla tavoin osalliseksi, jotta hän kuoleman kautta kukistaisi sen, jolla oli kuolema vallassaan, nimittäin paholaisen, ja vapauttaisi kaikki, jotka kuoleman pelosta olivat koko elämänsä ajan olleet orjuudessa. Kiitos Herralle siitä, että Jeesus tuli, ja tämän kaiken hän teki, ja niin, että me ollaan päästy täysin vapaaksi kuoleman pelosta. Ja tuosta ajatuksesta lähdetään tänään liikkeelle. Tiedetään tietysti kaikki se, että sen syntiinlankemuksen seurauksista yksi järkyttävimmistä oli tietysti se, että ihminen joutui eroon Jumalasta, niin että Isä Jumala ei voinut kohdata enää ihmistä sellaisella tavalla kuin hän halusi, eikä myöskään ihminen voinut sitten tulla Isä Jumalan tykö sellaisella tavalla, niin kuin alun perin oli tarkoitettu. Eli tuli se niin sanottu hengellinen kuolema, eli ihminen joutui eroon siitä Isän Jumalan läsnäolosta. Sen seurauksena tapahtuu tietysti sitten myös se, että ihminen joutui eroon kaikista niistä Isän siunauksista, koska Isän läsnäolo ja siinä läsnäolossa oleminen tuo aina mukanaan siunaukset. Ja nyt kun sitä läsnäoloa ei enää ollut, niin tietysti myöskin sitten ne siunaukset häipyy siitä ihmisen elämästä. Ja tilalle tuli kirous. Siitähän Isä oli varoittanut, että jos ihminen syö siitä puusta, josta Jumala sanoi, että älkää syökö, niin siitä seuraa sitten kirous. Siitä seuraa kuolema ja siitä seuraa kirous. Ja kuolema oli siis aivan ensiksi sitä, että ihminen joutui eroon Jumalasta. Ja myöskin sitten se kirous lankesi koko ihmiskunnan ja myöskin sitten koko maan piirin ylle. Ja sen seuraustahan on tietysti sitten kaikki sairaudet, kaikki taudit, kaikki sodat, kaikki luonnonkatastrofit, kaikki se paha, mitä me maailmassa meidän ympärillä nähdään, on seurausta kirouksesta ja seurausta syntiinlankemuksesta ja seurausta siitä, että kun ihminen joutuu eroon Jumalasta, niin myöskään se Jumalan kaltainen elämä ei ihmisessä enää vaikuttanut. Tilalle tuli kaikki ahneus, kaikki sellainen, mikä on sitten sitä lihantekoa, mistä Raamattu puhuu. Ja siitä on taas sitten seurauksena kaikki se paha, mitä me maailmassa ympärillä nähdään. Ja loppujen lopuksi sitten se karmein asia, joka on se, että iankaikkinen kadotus on kaikkien niiden osana, jotka ei sitten pelastusta ota vastaan. Jumalan suunnitelma ihmisten varten alun perinkin oli tietenkin iankaikkinen elämä. Mutta kun Adam ja Eeva lankesi syntiin, niin tapahtui tietysti jotain aivan järkyttävää. Mutta kiitos Herralle siitä, että Isä hän ei jäänyt toimettomaksi, vaan hänellä oli se suunnitelma. Isä, Poika ja Pyhä Henki oli jo miettinyt, millä tavalla asia korjataan. Ja Jeesus hän on sitten hän, jonka kautta kaikki on korjattu. Mutta tuossa syntiin lankemuksessa paholainen saa sitten myöskin käsiinsä tuon vallan kuolemaan, niin kuin tässä hebrealaiskirjeen kohdassa sanotaan, että Jeesus tulee ja kuoleman kautta kukistaa sen, jolla oli kuolema vallassaan, nimittäin paholaisen. Eli siis paholainen sai nyt sitten kuoleman vallan käsinsä. Ja mennään tähän sitten vähän tänään tarkemmin. Mutta kiitos Herralle, Jeesus on siis tehnyt myöskin tuon tyhjäksi ja hän on vapauttanut kaikki tästä kuoleman pelosta ja riistänyt myöskin paholaiselta kaiken vallan kuolemaan. Mutta nyt siis se oikeastaan se pahin seuraus, mikä syntilakemuksesta oli se, että ihminen joutui siis eroon Jumalasta, eli siis se niin sanottu hengellinen kuolema. Ihminen on tietysti aina ihminen, mutta se yhteys Jumalan kanssa katkesi. Jumala ei voinut kohdata ihmistä, eikä ihminen Jumalaa sillä tavalla, niin kuin se alun perin oli ajateltu ja suunniteltu. Mutta siitä hengellistä kuolemasta
siitähän kasvaa tuo kuoleman pelko, joka siis on ensinnäkin sitä, että jos ei ihmisellä ole yhteyttä Jumalaan, sitä elävää yhteyttä, että hän tietää sen, että hänellä se on, niin hänhän ei voi olla varma, että mitä siellä kuoleman jälkeen sitten oikein tapahtuu. Ja siitä tulee se kuoleman pelko. Ja toisaalta myöskin sitten siitä, että kun ihminen ei tiedä sitä, että hänellä on se suhde isään, hän ei voi olla siitä varma, mitä isä Jumala ajattelee ihmisestä, niin hän myöskin pelkää kohdata Jumalaa. Hän pelkää kuolemaa, koska hän ei tiedä, mitä sen jälkeen tapahtuu. Mutta sitten jos hänellä on joku aavistus, että Jumala saattaa olla olemassa, niin häntä myöskin sitten pelottaa kohdata Jumalaa. Eli siis se kuoleman pelko on kaksinkertainen pelko siinä mielessä. No tuolta kuoleman pelosta nyt sitten kasvaa tietysti kaikki uskonnot. Koska uskontojen lähtökohtahan on siis se, että jos Jumala on olemassa, ja kun ei hänestä nyt oikein tiedä, mitä hän ihmisestä ajattelee, eikä oikein tiedä sitä, että onko se yhteys olemassa vai ei, niin sitten täytyy yrittää itse tehdä jotain sellaista, mikä tätä vihaista Jumalaa mahdollisesti sitten lepyttäisi. Ja uskontojen tarkoitushan on nimenomaan se, että niillä omilla teoilla yritetään jollain tavalla ansaita Jumalan suosiota, lepyttää vihaista Jumalaa, tehdä jotain sellaista, että voisi tuntea olonsa turvalliseksi tämän mahdollisen Jumalan edessä. Ja kaikki uskonnothan tekee nimenomaan tätä. Mutta kiitos Herralle siitä, että tämä meidän kristinuskohan ei ole mikään uskonto. Tätä nimitetään maailman uskonnon, yhdeksi suureksi maailman uskonnoista, mutta onneksi tämä ei ole sitä. Onneksi tämä on perheasia ja onneksi tämä on se henkilökohtainen suhde Jumalan kanssa. Että meidän ei todellakaan, me jotka ollaan pelastus otettu vastaan, niin tarvitse yrittää niillä uskonnollisilla muotomenoilla tai teoilla tai ajatuksilla ansaita sitä suosiota ja Jumalan mieltymystä, minkä Jeesus on tehnyt meidän kaikkien hyväksi. Kiitos Herralle siitä, että tämä on perheasia. Me kuulutaan taivaalliseen isän perheeseen ja meidät on siitä kuolemanpelosta täysin vapautettu. Ja sen takia meidät on myöskin vapautettu kaikesta uskonnosta. Kiitos Herralle. Uskonto ja uskonteot on kaksi aivan eri asiaa. Uskonnolliset teot tuo kuoleman, uskonteot kasvaa elämästä. Aivan eri asia. Teolla ei voida koskaan ansaita sitä, minkä Jeesus on meidän kaikkien hyväksi tehnyt. Eli meidän ei tarvitse millään tavalla yrittää lepyttää Jumalaa millään teoilla. Hän ei ole sinulle vihainen. Kiitos Herralle. Eikö se ole mahtavaa? Sanotaanko kaikki yhdessä? Jumala ei ole minulle vihainen. Jumala ei ole minulle vihainen. Kiitos Jeesus. Kiitos. Voin vapaasti elää. Voin vapaasti elää. Hyvää kristityn elämää. Hyvää kristityn elämää. Kiitos Herralle. Amen. No tästä siis näiden uskontojen lähtökohta löytyy tuolta kuoleman pelosta. Mutta myöskin sitten ateismi, joka sitten kieltää kokonaan koko Jumalan olemassaolon, niin ateismi on järjestänyt tämän kuolemanpelon ongelman sillä tavalla, että kielletään kokonaan Jumala, ja kun kielletään kokonaan Jumala, niin silloin ei tarvitse myöskään ajatella mitään iankaikkisuutta, koska ei sellaista ole. Että ihminen elää, ja sitten kun hän kuolee, niin se oli sitten siinä. Et ei tarvitse sitten niinku miettiä sitä sen kummemmin, mutta siinäkin on kuolemanpelko takana. Se on vaan vähän pitemmälle vietyä vielä kuin nämä. No, ateismihan on myöskin uskonto. Siinä uskotaan kovasti siihen, että ei ole Jumalaa. Ihan samanlainen uskonto kuin mikä tahansa muukin. Mutta siis ihmisen olemassaolon ei koskaan lakkaa kokonaan. Se on muuten tosi tärkeä asia muistaa. Ihmisen olemassaolo ei lakkaa. Me, jotka ollaan otettu vastaan Jeesus, ollaan siirrytty kuolemasta elämään. Me ollaan vapaita kadotustuomiosta. Meillä on iankaikkinen elämä yhdessä Jumalan kanssa. Mutta niillä, jotka ei ole sitä tehnyt, niin heillä on edelleenkin se iankaikkinen elämä, mutta ei Jumalan kanssa. Ja se on siis itse asiassa iankaikkinen kuolema.
koska heillä ei ole sitä elämää. Mutta ihmisen olemassaolo ei lakkaa. Se jatkuu läpi iankaikkisuuden. Se on hurja totuus. Kiitos Herralle siitä, että meidät on siitäkin pelosta vapautettu. Meidät on vapautettu kadotustuomiosta. Se on muuten sellainen asia, että siinä on kyllä siis kiitos, että joka päivälle, joka sekunnille, sen suurempaa lahjaa ei voi olla. Eikö niin? Kiitos Herralle. Se on ehkä sellainen ajatus, joka kannattaa muistaa ihan joka päivä. Varsinkin siinä, kun tuntuu, että ei oikein, jos elämä kolhii ja on kaikenlaisia vastoinkäymisiä, niin kuin meillä kaikilla on, niin varsinkin siellä niiden keskellä muistaa sen, että meillä on joka tapauksessa se kaikista suurin lahja, mitä Jumala koskaan on voinut meille antaa. Ja se on iankaikkinen elämä Jeesuksessa Kristuksessa. Että tämä hetkisen kestävä ahdistus täällä maan päällä loppuu kerran. Ja sitten alkaa iankaikkinen autuus. Ja se kiitos ja se totuus riittää kyllä nostamaan itse asiassa minkä tahansa vastoinkäymisen, minkä tahansa ahdistuksen yläpuolelle. Jos siihen pysähtyy, jos sitä pysähtyy miettimään. Ja näin me tehdään, eikö niin? Amen. Mutta mennään sitten seuraavaan raamatukohtaan, josta mä puhun sitten ehkä vähän enemmänkin. Ja se on tuolla ensimmäisessä korintolaiskirjeessä. Ja siellä luvussa 15. Ja otetaan oikeastaan jo siitä jakeesta 54. Ensimmäinen korintolaiskirja 15 ja 54. Mutta kun tämä katoavainen pukeutuu katoamattomuuteen ja tämä kuolevainen pukeutuu kuolemattomuuteen, toteutuu se sana, joka on kirjoitettu, kuolema on nielty ja voitto saatu. Kuolema, missä on sinun voittosi? Kuolema, missä on sinun pistimesi? Kuoleman pistin on synti ja synnin voima on laki. Mutta kiitos Jumalalle, joka antaa meille voiton Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja puhutaan nyt sitten vähän tuosta kuolemasta ja synnistä ja siitä synnin tai kuoleman pistimestä. Eli siis synti lyö kuoliaksi. Eli se on se pistin, tai niin kuin siinä käytetään sellaista sanaa, joka tarkoittaa sellaista, jolla härkä pistetään kuoliaksi. Eli synti on se, joka lyö kuoliaksi. Ensin synti löi ihmisen eroa Jumalasta. Siitä tuli hengellinen kuolema. Ja sen seurauksena myöskin sitten fyysinen kuolema. Eli se on sen synnin seurausta. Ja synti tekee sitä tietysti edelleenkin. Synti lyö ihmisen eroon Jumalasta. Sitten tässä sanotaan, että synnin voima on laki. Tämä on ehkä sellaiset jakeet tuolta raamatusta, että nämä on ehkä pikkusen sillä tavalla vaikeasti hahmotettavissa, että mitä näissä nyt sitten oikein sanotaan. Ja nyt tänään mä haluan vähän niitä sitten tässä pureskella auki, että mitä noi tarkoittaa. Synnin voima on laki. Mitä on synti? Ja sitä, että ei tottele Jumalaa. Siitähän kaikki lähti. Jumala sanoi, älkää syökö. Ja ihminen söi. Ja itse asiassa sekin, jos ajatellaan, niin sehän oli hyvin yksinkertainen käsky. Älkää syökö yhden puun hedelmää. Ei mikään kauhean vaikea asia
toteuttaa. Eli ei ollut kysymys tosiaankaan niin kuin mistään valtavan suuresta asiasta, mutta se mikä siitä tekee valtavan suuren on se tottelemattomuus. Että ihminen ei tottele. Hän ei ole kuulijainen Jumalan käskyllä. Eli siis ilman sitä käskyä ei olisi syntiä. Eikö niin? Koska synti on sitä, ettei noudata käskyä. Eli siis se synnin voima tulee siitä, että on käsky, jota ei noudateta. Eli ne Jumalan käskyt antavat sitten synnille voiman. Koska syntiä ei ole ilman sitä käskyä ja määräystä, jota pitäisi totella. Ja jos ei sitä tottele, niin se on sitten synti. Ja tässä on yksi sellainen tosi tärkeä asia. Käännytään tuonne roomalaiskirjeeseen. Tämä on nimittäin tärkeää tämäkin nähdä oikein. Roomalaiskirje 2. luku. Täällä on nimittäin vähän merkilliset jakeet. Roomalaiskirje 2. luku ja 14. Kun pakanatkin, joilla ei ole lakia, tekevät luonnostaan, mitä laki vaatii, niin he, vaikka heillä ei lakia olekaan, ovat itse itselleen laki. Näin he osoittavat, että lain vaatimukset on kirjoitettu heidän sydämeensä, kun heidän oma tuntonsakin todistaa ja heidän ajatuksensa yhdessä syyttävät tai myös puolustavat heitä. No mitä ihmettä tämä nyt oikein tarkoittaa? Että onko siis mahdollista pelastua omilla teoilla, omilla hyvillä teoilla, jotka kasvaa sieltä omasta, hyvästä omasta tunnosta. Et tarkoittaako Paavali nyt tätä? Mutta sitä hän ei tarkoita, koska sitten myöhemmin tuossa samassa roomalaiskirjassa hän sanoo selvästi, että kaikki ovat syntiä tehneet, mutta ovat Jumalan kirkkautta vailla. Mutta tämä tulee nyt siihen, ja meitä hyvin lähelle, koska mehän ollaan niin sanotusti pakanuudesta kääntyneitä, eikö niin? Mehän ei koskaan olla oltu Jumalan lainalaisia siinä mielessä, että mehän emme ole osa Israelia. Ja jos on se kysymys, että miksi sitten, millä tavalla Jumalan laki nyt sitten koskettaa meitä, koska me ei kuitenkaan oikeastaan koskaan olla oltu sen lainalaisia, niin miten me nyt sitten oikeastaan ollaan sitä lakia voitu rikkoa, kun ei se oikeastaan ole meille kuulunutkaan, kun me kerran olemme pakanoita. Mutta Paavali puhuukin siitä, että kun Jumala loi ihmisen, niin hän antoi ihmiselle myöskin kyvyn, niin sanotun oman tunnon, tietää mikä on oikein ja mikä on väärin. Eli kun vauva syntyy tähän maailmaan, niin hänhän ei ole siinä vaiheessa vielä pystynyt valitsemaan ei oikean eikä väärän väliltä. Ja tästähän Raamattu meille puhuu, että tullaan jossakin kohti siihen vaiheeseen elämässä, että ensimmäisen kerran valitaan oikein tai väärin. Ja ihmisellä on siis, meillä kaikilla ihmisillä on Jumalan antamana lahjana tämä omatunto, mistä Paavali puhuu. Mutta kun hän puhuu siitä lain rikkomisesta ja siitä, että pitää koko laki täyttää, ja hän myöskin siinä samassa yhteydessä puhuu tästä oman tunnon laista, niin nyt edelleenkin se tilanne on siis se, että juutalaisten Israelin olisi pitänyt täyttää viimeistä piirtoa myöten kaikki Jumalan antamat käskyt sieltä Vanhan testamentin puolelta. Ja sehän oli selvää, että kukaan ei siihen pystynyt. Mutta samalla tavalla myöskin pakanoiden olisi jokaisessa elämän käänteessä pitänyt pystyä toimimaan Jumalan silmissä oikein
ja täyttää myöskin sen oman tunnon lain jokaiset vaatimukset ihan viimeistä piirtoa myöten oikein. Ja koska se on täysin mahdotonta langenneelle ihmiselle, sen takia, että kun ihminen lankesi, niin hän menetti sen kyvyn toimia aina oikein. Ja päinvastoin tilalle tuli se, että väistämättä jossain kohti tekee syntiä. Ja joutuu siis eroon Jumalasta. Se synnin ja kuoleman laki. Eli siis Jumalan ja oman tunnon käskyt antavat voiman synnille. Ilman näitä käskyjä ei olisi syntiä. Koska voisi tehdä mitä vaan. Mutta kun nämä käskyt on, eikä saa tehdä mitä vaan, mutta kuitenkin tekee, niin sieltä se tulee se voima synnille, joka lyö kuoliaksi. Ja se koskee kaikkia ihmisiä. Oli sitten juutalainen tai olipa sitten pakana. Niin kuin Paavali sanoo tässä samassa roomalaiskirjeessä. Mutta sitten aika jännä on se toinen puoli. Että ilman näitä käskyjä ei myöskään olisi uskon kuuliaisuutta. Eikö niin? Miten voi osoittaa uskon kuuliaisuutta, jos ei ole mitään käskyjä? Eli siis Jumalan käskyt tuo esille sen ihmisen turmeltuneen luonnon, mutta myöskin sitten sen, että mitä tarkoittaa täydellinen kuuliaisuus. No Jeesushan on ainoa, joka pystyy tietysti tämän ongelman meidän puolesta ratkaisemaan, koska hän on Jumala ja hän on täysin synnitön. Hänellä ei ole tätä taakkaa, mikä meillä kaikilla ihmisillä on sieltä Aadamin ja Eevan syntiin lankeemuksesta. Koska Aadam ja Eeva tuotti sitten jälkeläisiä, joilla oli tämä sama ongelma. Ihmisiä kyllä, mutta langenneita ihmisiä. Ja koska langenneita, niin kyvyttömiä siihen, että aina tekisi Jumalan silmissä oikeita ratkaisuja suhteessa Jumalan käskyihin. Ja sen takia synnin alaisia. Ja nyt sitten tämä käskyt ja määräykset, niin kuin mä sanoin, niin se tuo esille sieltä sen turmeltuneen luonnon. Koska se ihmisen turmeltunut luonto on sellainen, että jossain vaiheessa elämässä tulee joku houkutus, tulee joku kiusaus. Ennemmin taikka myöhemmin, jokaisella. Yksikään ihminen ei pysty elämään elämänsä niin, että olisi yhtä ainutta kiusausta eikä yhtä ainutta houkutusta. Se on mahdotonta. Paholainen pitää siitä huolen. Tämä maailma pitää siitä huolen. Tämä kirous täällä maailmassa pitää siitä huolen. Ja kun se sellainen tilanne tulee, ja kun siihen tulee sitten tämä Jumalan käsky, Jumalan laki, oli se sitten laissa tai omassa tunnossa, niin se paljastaa sen kyvyttömyyden tuon kiusauksen keskellä. Mennään vaikka tuonne kouluun. Mennään vaikka sinne ihan ensimmäiselle luokalle. Ja siellä istuu vaikka kaksi, no yksi kiltti tyttö ja yksi kiltti poika. Ja ne istuu siinä vierekkäin. Ja toinen niistä katsoi, että voi että, tuolla penaalissa on niin hieno kynä. Mä kyllä haluaisin ton kynän. No siinä tuli se ensimmäinen houkutus siihen, että ottaa jotain toisen omaa. Se on niin pientä. Ja Jumalan silmissä hän ei ole isoa eikä pientä syntiä. On vaan synti. Jos Jumala sanoo, älä himoitse toisen omaa, niin sille ei itse asiassa ole merkitystä, onko se lyijykynä vai kallis talo. Se on toisen omaa, ja jos sitä himoitsee, niin Jumala sanoo, älä tee sitä. Mutta sitten jos tekee, niin lankeaa syntiin. Ja nyt tämä tällainen houkutus ja kiusaus, niin kuin tässä nyt sanotaan, näillä pienillä lapsilla on, niin se paljastaa sen ihmisen sisäisen kyvyttömyyden toimia oikein. Jos sitä jää mietiskelemään, jos sitä jää pohtimaan, ajattelemaan ja näkemään, että tekee sen, niin jossain vaiheessa sen tekee. Nappaa sen kynän sieltä penaalista
Ja sitten mentiin jo taas vähän askelta pidemmällä. Ja tällä tavalla läpi meidän elämän. Se kiusaus ja houkutus aina paljastaa sen meidän kyvyttömyyden valita oikein ilman Jumalaa. Mutta kiitos Herralle. Meidät on vapautettu siitä synnin orjuudesta. Eiks niin? Niinhän nämä sanon nämä sanankohdat. Meidät on vapautettu kuolemapelosta ja orjuudesta. Ja Galatalaiskirja 4, 3 ja 7 sanoo myöskin siitä, että meidät on sieltä niistä maailman alkeisvoimien alaisuudesta vapautettu. Ja mitä ne alkeisvoimat on, niin se siinä seuraavassa lauseessa sanotaan. Jumala lähetti poikansa naisesta syntyneen lain alaiseksi syntyneen. Eli siis ne maailman alkeisvoimat on niitä käskyjä, älä tee, tee, älä koske, koske. Ne on näitä, alkeisvoimat on näitä ensimmäisiä käskyjä. Älä tee sitä, älä tee tätä, tee sitä, tee tätä. Ne on niitä alkeisvoimia. Ja koska Jeesus tuli niiden alaiseksi, ja hänen tarkoituksensa on lunastaa meidät, jotka ollaan niiden alkeisvoimia alaisia, ja tuoda meidät siihen lapsen asemaan, jossa me sitten huudetaan Abba, isä. Ja tämä on itse asiassa tämän illan sanoman nimi, Abba, isä. Kiitos Herralle, meistä on tullut Jumalan lapsia. Meillä on taivaallinen isä. Meillä on hänen luontonsa meidän sisimmässä. Pyhän Hengen läsnäolon kautta. Ja myöskin se meidän sisäinen ihminen on kokonaan uudesti syntynyt. Eli meillä ei ole enää samanlaista ongelmaa synnin suhteen kuin meillä oli ennen kuin me uudesti synnyimme. Me emme ole orjia. Me emme ole orjia. Siinä on iso ero. Sanotaanko kaikki yhdessä? En ole orja. Olen vapaa. Olen Jumalan lapsi. Kiitos Herralle. Meillä on siis aivan toisenlaiset edellytykset elää myöskin hyvää kristitty elämää. Elää oikein. Ei me tietenkään kaikki siinä aina onnistuta. Kukaan meistä ei siinä aina onnistu. Ja sitä varten meillä on edelleenkin Jeesuksen veri. Ja Jeesuksen anteeksiantamus, Jumalan laupeus, mutta joka tapauksessa meidän edellytykset on aivan toiset. Meidän sisäinen ihminen on uudesti syntynyt. Meistä on tullut Jumalan lapsia. Emme ole enää syntisiä. Mutta samalla tavalla kuin tuo kiusaus toi siis esille sen, että ei kykene vastustamaan sitä ilman Jumalaa. Niin samalla tavalla se tuo myöskin sen esille, että ei kykene olemaan kuulijainen ilman Jumalaa. Mutta Jumalan kanssa ja Jumalan avulla kykenee olemaan kuulijainen. Ja tästä varmaan ehkä sitten seuraavalla kerralla, eli Herra niin sua niin täällä ollaan, niin mä ehkä tästä aiheesta sitten jatkan vähän lisää. Mä en mene siihen nyt enempää. Mutta joka tapauksessa meillä uudesti syntyneillä kristityillä on aivan toisenlaiset edellytykset myöskin elää sitä hyvää kristityn elämää, kuin mitä kenelläkään ihmisellä ilman Jumalaa koskaan voi olla. Meillä on siis kyky uskon kuuliaisuuteen. Siinä on iso avain siinä, mitä Artokin tuossa alussa sanoi, että millä tavalla me nähdään itsemme, miten isä näkee meidät. Se oli tosi hyvä kohta, minkä luit sieltä se tämän päivän sana. Siinä oli erittäin tärkeitä asioita. Ja siellä on justiin niitä avaimia tähän. Millä tavalla näkee itsensä, miten näkee, että Jumala sinut näkee, mitä Jeesus on tehnyt meidän hyväksi, mitä Pyhä Henki koko ajan tekee meidän hyväksi. Kaikki nämä. Ja millä tavalla me puhumme itsestämme, miten me puhumme toisistamme. Kaikilla tällä on tosi iso merkitys tuohon kuuliaisuuteen. Mutta siis Jumalan laki ja myöskin sitten ne oman tunnon käskyt on mahdottomia ihmisen omassa voimassa noudattaa. Ja siellä roomalaiskirje 3. luvussahan se sanotaan selvästi. Roomalaiskirje 22.
roomalaiskirje 3 ja 22. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesukseen Kristukseen kaikille, jotka uskovat. Ei tässä ole mitään erottelua. Sillä kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja tämä on se totuus joka ikisen ihmisen kohdalla. Oli sitten lainalaisia tai ei. Jokainen on tehnyt syntiä isän edessä, isän silmien edessä. Ja tietysti me, jotka ollaan nyt sitten sisällä tässä taivasten valtakunnassa, meillä on hänen sanansa, niin sieltä sanastahan me näemme sen, että minkälainen on tuo Jumalan tahto, jota jokaisen ihmisen pitäisi täydellisesti joka hetki noudattaa, jotta hän niillä omilla ansioillansa voisi ansaita pelastuksen. Ja se on tietysti ihan selvää, että se on täysin mahdotonta. Aivan mahdotonta. Siinä on yksi syy, minkä takia tuo laki on annettu. No, nyt sitten se toinen ajatus siitä, tai se toinen ajatus, että nyt ikään kuin kuvittelee, että kykenisi täydellisesti olemaan kuuliainen laille ja oman tunnon käskyille. Eli siis ajattelee näin, että nyt mun elämäni on niin täynnä kaikkia hyviä tekoja, että tämä varmasti riittää siihen, että jos on taivas, niin sitten se taivaan portin vartija avaa mulle oven ja päästää mut sisälle taivaaseen. Koska mä olen niin hyvä ihminen ja mulla on niin paljon näitä hyviä tekoja. No eikö niin, että heti kun hän kuulee, niin ymmärtää, että tämähän on se este. Koska Raamattu selvästi sanoo, että se on armosta, ei teoista, ettei kukaan kerskaisi. Koska jos sellainen henkilö, joka ajattelee itsestänsä näin, että hän on elänyt niin hyvin, että jos taivas on olemassa, niin hänen täytyy päästä sinne sisälle, kun hän on niin hyvä ihminen. Ja kuitenkin sanotaan, että taivaassa ei ole sijaa ylpeille. Ja toihan on tietenkin sitä pahimmanlaatuista ylpeyttä. Kuvitella, että voisi olla niin hyvä, että voisi omassa voimassansa päästä sisälle taivaaseen. Eli siis ylpeys tulee esteeksi armolle. Armosta te olette pelastetut, ettei itsenne kautta, ettei kukaan kerskaisi. Ja kiitos Herralle noista sanoista. Me ollaan silloin kaikki samalla viivalla. Joka ikinen, joka on pelastunut, on samalla viivalla. Vaikka olisi ollut kuinka hyvä, tai vaikka olisi ollut kuinka paha, mutta jos on ottanut armosta vastaan pelastuksen, ollaan kaikki samalla viivalla. Ei voida osoittaa toinen toistamme. Niin kuin te kaikki tiedätte sen, että jos tekee näin, niin silloin kolme sormea osoittaa ainakin itseään. Yksi osoittaa toista, mutta kolme osoittaa tänne. Et ei voi, me emme kerta kaikkiaan voi toinen toistamme tuomita. Ei mistään. Ei ketään ihmisiä. Meillä ei ole sitä tuomiovaltaa, se on isällä. Ollaan kaikki samalla viivalla. No, nyt sitten tietysti se ajatus, joka meillä oli tuossa viime viikonloppuna, seurakunnassa oltiin tukikohtana sille Varusta Helsinki-viikonlopulle, eli siis tämän XEE-työn vetämä Toni Linjama, monille tuttu, niin tämä Varusta Helsinki-viikonloppu oli nyt sitten, oltiin, meidän seurakunta oli tukikohtana, ja mä olin kanssa siinä mukana, ja kaikissa niissäkin tapaamisissa, mitkä siinä meidän tiimillä oli, ja myöskin varmaan kaikissa muissakin tapaamisissa, niin kun siellä on se yksi kysymys siellä onnellisuuskyselyssä, että jos ajattelet, että olet menossa taivaaseen, niin millä perusteella Jumalan pitäisi päästää sinut sinne hänen taivaaseensa? Niin kyllä voi sanoa, että kyllä se on se yleisin vastaus on se, että no varmaankin niiden hyvien tekojen tähden, mitä mä oon tehnyt. Että tämä on se mihin vaan, siis se on niin, se vaan on näin. Hyvien tekijät, mä oon yrittänyt elää oikein hyvin, että jos on taivas, niin eiköhän se Jumalalle riitä. Mutta ei se kyllä riitä.
valitettavasti. Nimittäin tällainen kysymys voisi sitten heittää sen jatkokysymyksen siitä, että mitä sitten, mitä tällainen henkilö ajattelee siitä, että kuinka hyviä niiden tekoja sitten pitäisi olla. Jos hän saa ajattelee, että niiden hyvien tekojen tähden taivaan portit aukeaa, niin voisi sitten kysyä, että no, kuinka hyviä sä ajattelet, että niiden tekojen täytyisi sitten olla? Ja eikö niin, että se vastaus on se, että niiden täytyisi olla täsmälleen yhtä hyviä kuin mitä Jeesus teki? Ja silloin varmaan niin kuin jokainen, joka vähänkään tietää Jeesusta, niin huomaa, että hups, ei taida ihan riittää. Ja näinhän se on. Ei riitä, mutta Jeesuksen työ riittää. Kiitos Herralle siitä. Eli jotta hyvät teot voisi pelastaa, niiden pitäisi vastata Jeesuksen tekoja. Parempi on siis turvata armoon. No, tuosta Jumalan laista se yksi puoli oli siis se, että siinä ihmiselle selkeästi Jumala osoittaa, että kuinka hyviä, millä tavalla pitäisi niin kuin tekojen mukaan toimia, jotta sen pelastuksen voisi ansaita. Mutta sitten siinä on se valtava puoli tuossa Jumalan laissa. Ja se on se, mitä sanotaan tuolla Galatalaiskirje 3 ja 12. Galatalaiskirje 3 ja 12. Mutta laki käskyineen ei perustu uskoon, vaan joka niitä noudattaa, elää niistä. Ja sitten heti aletaan puhua Jeesuksesta. Kristus lunasti meidät vapaiksi lain kirouksesta. Eli siis kuitenkin laki oli annettu tämä puoli, että joka tuo Jumalan lain noudattaa, niin hän saa niistä elämän. Eikö niin, että Jeesus noudatti, täytti täydellisesti Jumalan lain? Ja kun hän sen teki, niin siinä on se tärkein syy siihen, että kuolema ei voinut pidättää Jeesusta. Jeesus nousee kolmantena päivänä ylös kuolleista. Koska se, että hän on täydellisesti täyttänyt Jumalan lain, on antanut hänelle elämän. Ja nyt sitten Jeesus, joka on täysin synnitön, hän ei tehnyt mitään väärin, ei yhdessäkään kohtaa elämänsä aikana, niin kuin me hyvin tiedetään. Niin hän ottaa sitten kantaakseen sen meidän taakan. Hän on syytön, mutta hän ottaa meidän syyllisten taakan kantaakseen. Ja hän on toisaalta täyttänyt täydellisesti Jumalan lain. Eli kuolema ei voi pitää häntä otteessaan. Ja hän nousee ylös kuolleista. Hinta on maksettu. Se meidän taakka on viety yhdessä hänen kanssaan hautaan. Se on pois. Ja Jeesus synnittömänä kantaa meidän taakan ja lain täyttäneenä nousee ylös kuolleista. Ja sen, mitä hän siinä ansaitsee isältä, sen vanhurskauden, lain vanhurskauden, hän sitten antaa jokaiselle, joka ottaa hänen työnsä vastaan. Kiitos Herralle. Ja sen takia se meidän asema myöskin siellä Jumalan lain edessä on se, ikään kuin me olisimme aina tehneet kaiken oikein. Meidän asema isä edessä on se, ikään kuin me ei oltaisi koskaan tehty mitään väärin, mutta myöskin se, että ikään kuin me oltaisiin aina tehty kaikki oikein. Se on se meidän asemamme vanhurskaina. Mutta niin kuin mä sanoin, niin tästä varmaan sitten otan toisen osan, jossa mä puhun siitä, että mikä on sitten se meidän vanhurskas elämäntapamme. Siellä käytetään Raamatussa kahta sanaa, jossa on molemmissa käännetty tuo vanhurskaus. Mutta toinen tarkoittaa sitä meidän asemaa ja toinen tarkoittaa sitten sitä meidän vanhurskasta elämäntapamme.
Ja siinähän meillä kaikilla on aina jotain parannettavaa. Mutta se ei koskaan vaikuta siihen meidän asemaamme. Se meidän asema kasvaa ainoastaan siitä, mikä on Jeesuksen työn merkitys meidän kaikkien hyväksi. Eli meidät on siitä kuolemanpelosta kokonaan vapautettu. Ja meidät on myöskin vapautettu siitä orjuudesta. Orjahan on sellainen, joka epätoivoisesti yrittää täyttää kaikki isäntänsä määräykset, jotta hänelle ei kävisi huonosti. Lapsi taas on sellainen, jolla on se lapsen asema. Ja jos hän on rakastava isä, niin se rakkaus on molemmin puolista. Ja silloin se halu elää sellaista elämää, mikä isää miellyttää, kasvaa siitä rakkaudesta. Eikä siitä pelosta. Eli siinä on taas näiden laintekojen ja uskontekojen ero. Lainteot lähtee sieltä kuolemanpelosta ja tuottaa kuoleman. Taas sitten uskonteot lähtee rakkaudesta, lähtee elämästä ja antaa elämää. Mutta se, että laki antoi siis Jeesukselle työkalun, jolla hän vapauttaa meidät siitä synnin ja kuoleman lain ongelmasta. Ja sen hän teki. Ja koska hän sen teki, niin me ollaan vapaita kuoleman pelosta. Meitä ei pelota se, mitä kerran tulevaisuudessa tapahtuu. Me tiedetään, että taivaan portit on meille auki. Meitä ei pelota kohdata isää, koska me kohdataan isä Jeesuksessa, Kristuksessa ja Jeesuksen työn kautta. Meitä ei pelota se, että me teemme täällä maailmassa jotain väärin, koska se ei lyö pois meitä sieltä isän yhteydestä. Mutta koska me rakastamme ja koska hän on ensin rakastanut meitä, niin me tietysti myöskin haluamme elää sellaista elämää, joka on se meidän vanhurskautemme veroista. Ja tätä on siis se arvo vanhurskaus uskon kautta Jeesukseen. Kiitos Herralle. Eli tässä näitä tärkeimpiä asioita tälle illalle on se, että ensinnäkin meidät on siitä kuolemanpelosta kokonaan vapautettu, ja sen takia meidät on vapautettu kaikesta uskonnosta. Me ollaan sisällä isän perheessä, ja meillä on iankaikkinen elämä. Ja toinen tärkeä asia oli siis se, että hyvillä teoilla ei millään voi ansaita pelastusta, koska silloin niiden hyvien tekojen täytyisi vastata Jeesuksen tekoja. Ja se on tietysti jokaiselle mahdotonta. Mutta koska Jeesus teki sen meidän hyväksi ja meidän puolesta, niin me voidaan vaan vapaasti ottaa se lahja vastaan. Ja todeta, että se ongelma, joka oli siis kaiken kaikkiaan meidän elämässä ne hyvät tai pahat teot, jotka aina erottaa Jumalasta, ne on yhdessä Jeesuksen kanssa viety hautaan. Siis sekä hyvät että pahat teot. Hyvien tekojen tuoma ylpeys on viety hautaan. Ja pahojen tekojen tuoma synnintunto ja tietoisuus erosta, se on viety sinne hautaan. Ja tilalle on tullut täydellinen yhteys isän, pojan ja pyhän hengen kanssa, jossa me kaikki voidaan huutaa Abba, isä. Ja vielä huutaa, kiitos isä, että sinä autat minua aina. Kiitos Jeesus, että sinä rukoilet mun puolesta aina. Ja kiitos Pyhä Henki, että sinä olet minun kanssani aina. Abba, isä. Amen. Tällainen oli tämän illan sanoma.
Kyllä se on hyvä tämä evankeliumin sanoma. Amen. Kiitos Herralle.